Moikka! Nyt mä löysin oikein elinvoimaisen lillukan. Niin näette, miten paljon siinä on noita marjoja tuossa ryppässä, eikä vaan kahta. Tuommoinen on. Siinä on tuommoinen iso rypäs niitä. Hello! Remember I told you about the peri lillukka? And now I found real good one. You can see how many berries there is in one plant. There's, I hope you can see. Eli siinä on tommonen rypäs noita marjoja. Tuossa on toinen. I just wanted you to see how many berries there is in one plant. Yes, not sun. That lillukka.